Moi, me oltiin äsken katsomassa elokuva Leijonan sydän. Täytyy kyllä sanoa, että oli opettavainen. Ja sen opetus on se, että ketään ei saa haukkua, ketään ei saa lyödä ja rakkaus voittaa vihan. Mitäs mieltä sä ajattelet? Se oli tosi hyvä. Tai ei tosi hyvä. Sä et tykkännyt näistä tappelukohdista? En tykkännyt. Mutta onko se liipäätä tykkään tappelusta? Miten se on? Peter Franssen oli hyvä. Joo, Peter oli hyvä näyttelijähomma ja naiset ei ollut kovassa roolista kertoa nämä miehistä, koska miehiin tämä viha ja tappelu enemmän tässä maailmassa liittyy. Oli se yksi nainen, joka tappeli ja löi ihan yhtä lujaa kuin pojat, sanottakoon hänen kunniakseen, mutta ei kuitenkaan kunniaksi. Meidän pitää muistaa, että ne, joita me kutsumme idiooteiksi, ketkä kulkevat armeijatakin päällä tuolla ja haluavat hakata kaikkia, jotka eivät näytä mukavassa heidän mielestä tarpeeksi isänmaallisilta, niin meidän täytyy rakastaa myös heitä, koska he saattavat olla hyljettyjä ja köyhiä ja huonoista lähtökohdista valmiiksikin, niin vain välittämällä myös heistä, niin me voimme välittää kaikki toisista meidän. Kiitos, kannattaa mennä katsomaan tämä elokuva.